Nyt alkaa X-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Tervetuloa jälleen Radio Dayn aallolle kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni Lauri Hansson. Ja minä olen Ali Niemi. Meillä on tänään mies Jyväskylästä, Miro Pallovirta. Joo. En muistanut tuota sukunimeä, mutta mun samannimeinen kaveri oli tuossa Espoossa yksi Miro ja sitten tuolla Dallasissa vai missä pelaa NHL:ssä. Miro Antero Heiskanen. Niin joo. Oliko IFK lähtenyt pelaaja vai mikä taisi olla? En ole varma, mutta kuitenkin nimi on. Ja me ollaan oltu sun kanssa, sä oot alinkaan ollut Pelsolla vai miten? Eikö me ollaan pidetty tilaisuus, niin Pelsolla oltu. Mä katsoin, että... Vaimokin oli mukana. Mutta me ollaan Miron kautta samassa linnassakin. Joo. Istu Kuopiossa. Kuopiossa, joo. Asuinko mä silloin ykkösellä, muistaaksä? Sä olit sinne kristillisellä osastolla. Ja... En ollut, kun mä olin siellä... Mä olin avolla, mutta mä en ollut kristillisen osalta. Okei. Okay. Mutta mä olin siinä kakkosella joka tapauksessa, sä olit siinä alemmassa kerroksessa. Joo. Niin ykkösen avolla mä olin. Joo. Kyllä. Ja siitä on pitkä aika. Koistisen varmaan muistat Jouko. Joo, Jouko on äijä. Eläkkeellä nyt. Jouko täytti tuossa ensimmäinen joulukuuta vuosia, niin kuin minäkin. Jouko taisi täyttää jo 67. Mä täytin... 55, niin se oli jo, hän on 53 syntynyt. Joo, pätevä äijä, että vankilapappi ja vaikka on luterilainen miespappi, niin on kirkkaasti uskossa ja terve opetus ja kaikki. Että se oli niin kuin etuoikeus vangille saada lusia Kuopion vankilassa. Joo. Mä kun lähdin aikanaan Riihimäeltä sinne, niin kaikki vanhat linjatkat sanoivat, että siellä ei ole yhtään vittumaista pamppua siellä Kuopiossa. Mä vähän epäilin, mutta ei siellä ollut. Mukavia oli kaikki. Savolaiset oikein osaa olla sellaisia keliviä. Okei. Tuossa puhuttiin alussa siitä, että sun äiti rukoili. Ja tässä on tulos. Uskovainen Miro. Joo. Äiti on rukoillut varmaan koko mun elämäni ajan ja vienyt paljon rukouspyyntöjä eri seurakuntia. Pitkälti varmasti just hänen periksi antamattomuuden. Niin, esirukousta ja ansiosta ollaan uskossa ja varjeltunut tuolla maailmassakin sille, että ei ole henki lähtenyt eikä mitään sellaista pakavampaa käynyt. Sullakin on raskas tausta, vankilaa ja kaikenlaista päihtettä. Joo. Ei se paljon naurattanut. No ei. Onko äitis vielä elossa? On joo. Ja kuuntelee tätä ohjelmaa. Joo. Tämä ei se nyt kuuntele, tämä on nauhoitettu. Ei, mutta 22. päivä joulukuuta kuuntele. Niin, kyllä. No. Terveisiä sinne. Kannatti rukoilla. Niin, kyllä. Rukoilkaa hyvät kuulijat lastenne puolesta. Keep on rocking, eikö brain. Niin. Rukoilkaa lastenne puolesta. Käku, että Miro vaikka vähän kyntää syvältä. Niin kaikkihan me ollaan esirukousten lapsia. Niin, ollaan jo. Tämä olikin tärkeä just tämä rukouksen nosti tässä alussa, että... Kannattaa rukoilla. Kaikki kirkossa käynti ja järjesteleminen ja evankelioiminen, kaikki on niin kuin, ja uhraaminen ja vaikka kymmenykset. Kyllähän kaikki tahansa, kuuluu. Ne on kaikki tärkeitä, mutta tärkeintä on rukous. Joo. Ilman sitä ei tapahdu mitään. Näin on. Mutta sitten kun rukoiltiin, niin mitä sitten tapahtuu? Koska tämä oli ja missä? No tämä oli 8 vuotta sitten just silloin. Kuopiossa. Joo. Siellä Kuopion vankila. Joo. No niin. Kyllä. Se oli itsellä 7. kerta ja jotenkin oli tullut jo elämä siihen pisteeseen, että niin kuin... 7. kerta, kun olit linnassa vai 7. kerta, kun tulit usko? Vankilassa. Okei. Niin kerro vaan. Niin, elämä oli tullut jo siihen pisteeseen, että ei niin kuin nähnyt enää mitään toivoa siinä elämässä. Jotenkin kokikin, että Jumala sen sanoi, että tämä on niin kuin viimeinen mahdollisuus tavallaan antaa elämänsä ja... Siinä mä sitten itsekseen sellissä polvistuin ja
pyysi Jeesusta tulee elämään ja antamaan kaikki synnit anteeksi. Tulemaan elämään. Siitä se sitten lähti. Saiko sä jotkut sävärit oikein? No ei, mä en siinä kohdalla niinku hirveästi tuntenut mitään. Mutta keveni olo kuitenkin hiukan, että... No ei, mulla oikeastaan siitä sitten alkoi kaikki ahdistus. Oh, joo. Onpa erikoista. Tuli kuitenkin semmoinen varmuus. Niin, rauha. Joo. Sitä moni käyttää tätä rauhasanaa. No rauhallahan on luvannut antaa. Niin. Niin. Joo. Maailmassa meillä on ahdistus, mutta olkaa turvallisella mielellä, sanoo Raamattu. Mm. Niin. Ja jotenkin tuli semmoinen niin kuin luja tahto siihen homma, että vaikka mitä tapahtuisi, niin pitää vaan kiinni, että niin kuin antaa kaikkensa nyt tälle jutulle ja katsoa tämän loppuun asti. Soitit sä äitille heti? En mä heti, mutta... Kirjoitit? Joo. Hienoa. Se on kyllä ihana asia. Kyllä siellä on itko kyyneleitä valunut. Joo. On se, se on muuten ne musteet on kyyneleitä. Mm. No mitäs homma sitten eteni? No siitä mä sitten muutaman kuukauden päästä siirryin Pelson vankilaan ja siellä oli paljon tätä hengellistä toimintaa ja tämä Pelson diakoni oli siellä. Ja... Oliko lokari siellä? No se tuli jossain vaiheessa. Tuula karjalaiselle terveisiä, huippu. Joo, Tuula oli. Voidaan me lokarillekin laittaa terveisiä. Terveisiä lokarille. Lokarille kanssa terveisiä. Rekka Korkalla. Kovan näköinen jätty, olevi kaveri on jo. Siunausta Pekka. Multa aina kaikki kyselee, että mitäs lokarista ei voi tietää. Kuuntelee lokari tätä. Lokari oli kova käännyttää ihmisiä. Onko vieläkin? Siellä se oli kova evankelioina. Joo. Mä muistan sen tilaisuuden, tultiin sinne Kirsin kanssa. Siellä oli puolet vankilasta, oli kakunkin leiponut meille ja kaikki. Yeah. Veljespiiri luki siinä isolla. Ja oli ne semmoista juhlat, että ne on ikinä ennen ollut sellaisia. Että kiitos vaan niistä siunausta myös sinne Pelson vankilaan. Mm. Kyllä. Mä oon kuullut sitä Tuula Karjalaista pelkkää hyvää. Joo, ihan huippu. Mm. Lähettää aina terveisiä ja rukoilee. Hän on myös semmoinen oikein... No miksi et sä häntä pyytänyt ohjelmaa? Oon pyytänyt, mutta vissiin tuo matka on niin pitkä. No okei. Okay. Joo. No me voidaan hakea hänet. Oulun kentältä tuohon seutulla. Joo, Tuulasta oli mulle tosi iso tuki siellä kyllä. Että joo. Se oli siinä matkan varrella, kun pääsi kasvamaan uskossa, niin iso tuki siinä. Se on jännä, että se vaatii jonkun semmoisen yleensä. Varsinkin vankilassa kunnille, niin samahan se on tämä siviilissäkin, vähän kaikissa asioissa, työhommissa, missä vaan, niin joku mentori olisi hyvä olla. Mm. Semmoinen, että vähän niin kuin mihin nojautua sitten, että okei, voidaan sanoa, että Jeesus riittää, niin riittääkin ja Raamattu, mutta niin kuin, mullakin oli Riksussa alkumetreillä se vankilapappi, Lauri Hänkin, niin oli ilman häntä, niin olisi, en tiedä miten olisi käynyt, mutta olisi ollut paljon vaikeampaa. Esirukous ja sitten rinnalla kulki. Semmoinen kokenut kristitty. Siinä on niinku tukitoimet. Ja miehelle mies vanhempi, mies mentori ja naiselle vanhempi nais. Kyllä, mentori. Muuten tulee ongelmia. Mm. Se on ihan nyrkkä. Se on niinku mieheksi ja naiseksi hän loi heidät, vaikka kokoomuksen, SDP, vihreiden ja RKP:n ja Vasemmistoliiton puheenjohtaja, että sanoisi mitä, niin sukupuolia on vaan kaksi. Niin, kyllä. No näin. Ei lailla voi sitä muuttaa. Mm. Tietenkin tässä meidän ohjelmassa me ajamme Raamatun arvoja. Mm. Nostamme sen. Yllättäen, tiesitkö muuten sen? Joo, tiesi. Ei tullut yllätyksen. Ei. Okei. Okay. Ihmettiin, että kävin ihan hauska jutun, kun kävi tuolla Naaralla, kun yksi Janne Kuosmanen, niin terveisiä vaan Jannelle, jos kuuntelet. Niin joo, terveisiä. Tiedätkö hänet? Joo. Niin, hän oli kristillisessä moottoripyöräkerhossa. Mutta se, miten se alkoi hänen uskoelämään, niin meillä oli Raamattupiiri. Ja sitten samaan aikaan alkoi toi AA-kokous samoissa tiloissa. Ja Jannen, kun olisi pitänyt kääntyä vasemmalle mennäkseen sinne AA, niin Herran suunnitelma olikin, että hän erehtyi ovesta, hän kääntyi oikealle, istui pöydän päähän. Mä katsoin vielä, mitä toi äijä tänne tuli jo. Sitten se vähän aikaa kuunteli ja sanoi, että ei tämä kyllä vaikuta yhtään AA-kerhon kokoukselta. Mä sanoin, että mihin sä oikein luulit tulevassa? Niin sanoin, että hän on tullut niin kuin AA-kerhon kokoukseen. Mä sanoin, että hei poika, tämä on Raamattupiiri. Että tuossa on sulle Raamattu, rupeaa lukemaan. Ja se otti multa nahkakantin sen Raamattu ja rukoili, tuli uskoa, kirjoitti 40 kirjettä mummolle ja kaiken maailman ihmisille pyysi anteeksi. Ja on todistanutkin sen jälkeen
hengellisessä tilaisuudessa moottoripyöräkerron jäsenenä ja on uskossa tänä päivänäkin ja kaikki on hyvin, uskova nainen ja elämä muuttui ihan täysin. Ja sanoi, että hänen piti mennä AA-kerhoon, niin tulikin raamattopiri vahingossa. Ei se ehkä ollut vahinko. Ei ikinä. Joo, se oli jännä tarina. Ja se isä vedä. Niin, kyllä. Sä näet, miten se vedetään siihen. Joo. Joo. Se vähän aikaa ihmetteli siihen sitten se, joo, ei se sattumaa ollut. Näin se meni. Sattumaahan ei ole. Niin. Mut kerros Miro, mitä kuuluu sitten nyt tänä päivänä? Sä ajelit sieltä ja elämä hymyilee. Joo, kyllä elämä on kaikki puoli nyt kunnossa, että on saanut arjen pyöriä hyviä työelämässä. Ja mitäs teet? Saan kysyä. Mä oon leipomassa pakkaamassa. Älä. Joo. Pakkaamassa, niin sä et leivo? Ei. Joo. Tämä on otettu hyvin vastaan yhteiskuntaa. Ei ole mitään natinoita tullut mistään. No ei ole. Ei ole tullut oikeastaan. Että kaikki on kuitenkin mennyt hyvin ja mallille. Että se on Jumalan armoa. On. Uskovaisena saa tulla palata linnasta, niin Jumala pyyhkii meidän nimeä, puhdistaa nimeä maineen. Ja, niin meilläkin. Että se uskottavuus tulee Kristukselta. Niinpä. Mutta jos se olisi niin kuin ilman, niin siinä saa aika kauan todistella. Se on ihmeellinen juttu. Mä oon huomannut sen monessa asiassa. Niin, ja kyllä se on niin kuin ihmeellisesti kaikki asiat aina silleen pikkuhiljaa kuitenkin sitten loksahtanut paikalleen. Ja huomaa silleen, että on ollut semmoinen johdatus koko ajan siviiliksäkin sitten. Niin, siis on joku asia, mitä kaipaa tai kovasti haluaa, eikä saa sitä, että jää paitsi, niin se ei ole sitten Herran tahto ollut. Koska monta kertaa meidän liha haluaa toista kuin henki. Kyllä, tai useinkin, melkein aina. Joo. Että niin kuin, se on tyytykää niihin oloihin, missä olette uskoon tulleet ja muuta, ja sillä tavalla opettaa Paavalia. Et kun on elatus ja vaatteet, ja Lutteri on sen niin kuin kirjoittanut niin, että sen vallitsevan yhteiskunnan semmoinen keskimääräinen olo, niin se riittää. Että kun meillä on tullaan toimeen, ettei varastaa enääkään se tarve, niin se pitäisi olla tyytyväinen. Näin se menee. Joo, että ei pidä, miten se oli, joka katajaan, kuuseen kurkottaa ihan katajaan kapsa. Joo. Tätä kuuntelee vangit, niin sulla on nyt sitten, kun sä oot entinen itse vankia, 7 kertaa ollut lukea. Mulla oli sama homma ollut 7 kertaa kanssa. No niin, sitten niin Miro, onko sulla jotain viestiä sinne muurien sisällä? No, jos siellä kuuntelee joku vaikka, kellä on jotain riippuvuuksia tai muuta, niin ai jos. Niin, tai kun on, niin okay. Sille, että ei antaisi sen olla niin kuin esteenä sille, että antaa elämänsä Jeesukselle, että tai sitten vaikka olisikin uskossa ja olisi vielä jotain syntiä elämässä tai muuta, niin pitää silti kiinni vaan Jeesuksesta ja luottaa siihen Jumalan aikatauluun, että Jumala haluaa niistä vapauttaa. Ja siis oli asiat miten tahansa, ne riipu Kristuksessakin. Tämä on se sanottu. Kyllä, tämä on just kyllä se tärkeintä, että niin kuin se munkin kääntyminen, että olihan mulla aika tiukka paikka siinä, että oli EK ja sitten oli 2 selvittämätöntä juttua vielä taustalla. Ne pitää vaan tuoda päivän valoa ja selvitellä ja lusia pois, ei siinä sen kummempaa. Joo, nyt sä asut Jyväskylässä. Joo. Mistä päin sä oot kotosi? Ihan Jyväskylästä. Aa. Mites ympäristö otti vastaan, kun sä sanoit, että se on ohi? No kyllä se siitä on niin kuin hyvää palautetta tullut, että mun semmoinen entinenkin kaveri on kuitenkin kunnioittanut ja sanonut, niin kuin, että hyvä homma. Ja joidenkin kanssa sitten saanut jutella vähän enemmänkin uskoasioista ja siitä, että kyllä se niin kuin pääasiassa on kaikki hyvin ottanut. Valitettavan moni sanoi, että toi on sulle hyvä juttu, mutta mä en niin kuin tarvitse. Niin. Kaikella on tietysti aikansa. Oletko päässyt todistelemaan paljon muualla sitten? Oletko käynyt mitään seurakunnassa tai jossain muualla? No joo, olen mä todistanut ja on silleen kuitenkin monet ne entisetkin kaverit on sitten huomannut ihan sen, että ei ole tarvinnut paljon todistella, että kun on nähnyt, että on mies muuttunut ja elämä muuttunut. Ja mihin seurakuntaan sä kuulut? Helluntai-seurakunta. Jyväskylä? Joo. Okay. Entäs ootko sä mitään vankilatyössä mukana? En. Että ei ole kuitenkaan sinne tielle lähtenyt sitten. Ei. Että ihan arjen duunia ja sitten todistelee sitä, mitä aina eteen tulee. Niin siinähän sitä on työmaata. Joo. Minä vuonna sä oot syntynyt, jos saa kysyä? 83.
Tiedätkö, koska pidettiin ensimmäiset yleisurheilun MM-kisat ja missä? En. 83 Helsingissä. Okei. Okay. Niin. Nyt ollaan Helsingissä. Niin. Tässä on stadionin vieressä. Joo, mitäs niin äiti oli niin iloinen siitä rukousvastauksesta ja muuta, niin ootte sitten jutellut äidin kanssa niistä ajoista, kun hän kantoi sua herra eteen? Minkälaiset välit sulla on vanhempi äiti? No joo, nyt on tietysti ihan hyvät välit sitten. Olen äiti sitä kertonut, että ne on ollut tosi pimeitä ja raskaita vuosia ja on niinku ihan aikuisen pelännyt sitä, että miten käy ja että onko enää kauan hengissä. Oliko sulla paljon päihdehommat? Minkälainen sulla on amfetamiinia? Joo, päihteitä tietenkin alkoi jo käytännössä ihan silloin lapsena niiden käyttäminen. Sitten tuli huumeet kuvioja. Joo. Onko sisaruksia? On joo, 4 sisarusta. Onko ne, miten, tolallaan? No joo, on, että ei ole kukaan niistä joutunut vankilaan. No niin, normaaleja ovat sitten. Niin. Tai no mikä nyt on normaali? Niin. Niin. Kyllä sinne voi joutua. Mutta se, että jos joutuu vankilaan, niin jos ei se muusta kerran, niin ainakin siitä, että niinku se elämän hallinta kokonaisuus on vähän pielessä. Että eihän nyt normaalisti ihminen se oleile ja rehellisesti edelleen, niin ei se mikään vankilaan joudu. No ei, ei niin. Niin. Se on ihan turha niinku huudella sellaista, että kyttä on poliisi ja Suomi on poliisivaltio. Mä olen nyt yli 1,5 vuotta siviilissä. Poliisit ei ole kertaakaan mua pysäyttänyt. Ja niin mä oon itse kerran pysäytin kytät tuolla Satakunnan kadulla. Mä koputin ikkunaan, mitä sitä täällä ajelette. Se on just oikein päin. Niin. Kyllä. Otetaan vähän Raamattua tähän. Mikä sulla olisi semmoinen rakas paikka Jumalan sanasta? Mikä nousee tähän hetkeen? No ehkä se kirje roomalaisista, se onko se 8 ja 28. Joo, just se. Se on ainakin itsellä ollut semmoinen voimavara. Ja roomalaiset 28. 8:28. Ja luetaan sitä. Joo. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Oliko? Joo. No. Kerro vähän, mitä tämä ajatuksia tämä herättää sulle ja kuulijoillekin, ehkä sinun kautta. No joo, ehkä mulla silleen, kun oli paljon niin kuin lukenut kaikkea semmoisia, äiti lähetteli vankilaan semmoisia niitä elämänkertakirjoja ja muita semmoisia. Niistä saa aina semmoisen kuvan, niin kuin, että kun on tullut uskoon, niin se elämä on heti muuttunut ja kaikki on lähtenyt sujuu hyvin. Ja mulla olisi vinkki yhdestä hyvästä kirjasta, mikä sä voisit nyt kostoksi ostaa kaikille ja lähettää vankiloihin. Niin. Okei, sen tiedetään. Jatka. Niin, jotenkin just niin kuin itsellä tuntui sitten, että se uskon tulon jälkeen niin kuin alkoi semmoinen koulu ja monenlaista vaikeutta tuli ahdistusta. Ja tietysti kaikki ne omatkin asiat, mitä oli aina painunut ja tavallaan turruttanut päihteellä, niin ne kaikki tuli siihen sitten samaan aikaan ja joutui niitä käsittelemään. Mutta kuitenkin tuo kohta sitten oli semmoinen, mikä sai niinku jaksamaan ja ymmärtämään sen, että kaikki on Jumalan käsissä. Ja lopulta, kun jaksaa vaan sen kaiken, sanotaan sen arjen homman, että niin sitä tulee sitten todellista. Ja sieltä on vaikea nousta, mutta kyllä se sitten kuitenkin, sit kun pitää siellä uskon päämäärän, eli sielujen pelastuksen, kun pitää kirkkaana mielessä, niin sitten jaksaa. Niinpä. Tämä maallisella elämällä niin tarkkaa on, kunhan päästään perille. No kuinka paljon sä oot omasta mielestäni muuttunut siitä elämästä, minkälaista sulla oli ennen, tai sun käytös ja muu? No, nyt sä oot tosi rauhallinen. Joo. Sä oot vetänyt bentsoja. ei tietenkään. Mutta millainen sä olit? No joo, kyllähän Jumala on paljon työtään tehnyt ja Jumalan armosta saanut muuttua ihan eri ihmiseksi. Ei sitä silloin jotenkin olisi voinut vielä kuvitellakaan, että elämä voi tämmöistä olla ja olla tämmöinen rauha ja niin muutenkin elämä kunnossa. Ja se, että on saanut kaikki synnit anteeksi ennen kaikkea uuden elämän.
On se valtava asia. Kyllä se sinusta näkyykin, että, tuota, että niin kuin olemuksista ja kaikista tyylistä, että on kyllä mies muuttunut. Pitäisikö meidän valokuva ottaa todisteeksi? Otetaan totta kai kaikissa meissä näissä. Kaikki, jotka studioon saapuu, ne kuvataan. Mm. Niin kuin ennen muistat, niin otettiin vielä sormeille. Täällä ei otettu. Jees, mutta mennään musiikkitauluun. No. X-Criminals. Näin on musiikit kuunneltu. Tervetuloa takaisin Radio Dayn alueelle kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Jansson. Ja mä oon Ali Niemelä. Meillä on Miro Antero Heiskanen. Ei kun Miro Pallovirta. Miro. Niin mä luulin, että meillä on se jääkiekko pelaaja. Tiedätkö se Miro Heiskasen? Joo, tiedän. Seuraatko se jääkiekko? No joo, joo. Oletko käynyt Jypin peleissä? No oon, mutta en nyt. Nyt niin, niin kuin, nythän tuli nämä karanteenit ja kaikki. Joo. Joulusta piti jutella. Joo. Mulle tulee mieleen, kun Serkas tehtiin kerran jouluohjelmaa silloin, kun mä olin siellä aikanaan 80-luvulla ekoja kertoja, niin siinä oli haastattelu, otettiin tota, sitten semmoinen niin kuin henkilökunnan puolesta puhuja yksi porvoolainen. Se oli heittänyt parvekieltä jonkun alas ja sitten oli joutunut linnaan. Niin se niin kuin siinä, että onhan täällä nyt joulutunnelma, että tuolla on kuusi käytävällä. Ja, kun siinä oli kaksi muuta, oli Janhusen Jesse ja Mikko Salminen vainaa Valomarkkasen pakokaveri. Ne oli täysin toista mieltä joulutunnelmasta vankilassa. Niin se oli tämä, oliko se Radio Syke aikanaan, kun oli semmoinen, siinä oli mun tuttu toimittaja se toinen nainen, niin ne halusivat tehdä jouluspesiaalia. Mä hommasin kunnon haastateltavat Lauri Jesse Janhusen, siis tämä pakkolaitosvanki, ja sitten tota, Mikko Salminen, joka on vissiin neljä henkirikosta lusinut, ja tota, oli 50-luvulla ja Kakolassa, niin sitten virkailijat laittoi siihen mukaan tänne oman puolesta puhujan sen yhden. Että onhan täällä nyt joulutunnelma. Jätkä oli yhden joulun ollut vankilassa, niin tuli siihen pullistelemaan. Niin Mikko sanoi, että ei tämä tunnu miltä. Kun kysyttiin, että millaista on jouluvankilassa, niin mä haluaisin Mikon sanoa, kun tuossa sanoin, kun Mikko oli 55 Kakolassa ja ne sai jouluna sen kinkun pala, joka vanki. Niissä oli matoja. Sitten kun ne valitti siitä, ne sai sitten siivun lauantain makkaraa. Semmoinen joulu oli Kakolassa 50-luvulla Mikon kertomana, eihän mä voi tietää. Aivan. No miten se Mirolla, sulla on ollut kans jouluja vankilassa, niin tää tulee ulos tässä just aattoalla, niin kerro jotain siitä. No kyllähän se mun mielestä ainakin jotenkin jouluna korostui vielä se yksinäisyys siellä vankilassa, että kaipas läheisiä ja omaan kotia sieltä ja semmoista. Ja sitten muutenkin, kun oli kaikki ovet tietysti vähemmän auki sen joulun pyhinä ja muuta, niin kyllä se yksinäisemmältä tuntui. Joo, ja vankila, kun on vankila, siellä et pääse mihinkään, jos illalla tekisi mieli vähän lähteä kävelemään. Sekin helpottaa, jos nyt on, niin kuin onhan siviilissäkin yksinäisiä paljon vapaana. Pääsee kuitenkin ovesta ulos, kun haluaa, jos on terve liikkumaan. Niin. Mullahan on nyt ensimmäinen jouluni niin tällä vuosituhannella vapaana. No niin. Että tota, mutta en mä, vaikka kuin ollaan Jeesuksen uskovassa, niin minä en silleen joulua tunnusta, kun mun mielestä se ei ole raamatullinen juhla. Niin, mutta kyllä sitä nyt voi juhlia kuitenkin. No juhli, kuka tykkää, mutta minä en juhli. Kyllä. Täällä sanotaan näin, että evankeliumi Matteuksen mukaan alussa. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojaa tälle annettava nimi Immanuel, mikä käännettynä on Jumala meidän kanssamme. No. Ja tämä Jumala meidän kanssamme on myös vankilan sisällä. Että heillä on se Jumala, tiesitkö? Immanuel, joo. Israel, Jumala taisi. Kyllä. Joo. Niin, tota, se on semmoinen lohdullinen ajatus, että se, jos on uskossa, niin se helpottaa sitä oloa. Totta kai se on raskasta tietyllä lailla, mutta semmoinen, kuitenkin semmoinen perusrauha ja ilo. Olitko uskossa monta tota vankia? Kauan sä olit niin kuin lusimassa vielä sen jälkeen, kun sä tulit uskoon? Hetkinen, olinko mä joku 4 vuotta vielä vai? Millainen kakkosla olit sä nyt niin pitkään kiinni? Mitä? Kuinka pitkä sun viimeinen kakkos sit oli, kun sä olit niin pitkään kiinni? Se oli niin kuin 5 vuotta lusittavaa, 7 vuotta.
Siinä on 4 vuotta. Kysyä, missä olet 7 vuotta. Siinä oli törkeä pahoinpitely ja jotain huumausainerikosta. Joo, oh, okei. Okay. Joo. Mun 4 joulua meni linnassa. Joo. Yeah. Kyllä. Mäkin olen 7 kertaa ollut. Tämä mun viimeinen reissu oli vaan vähän pitempi, mutta 7 kertallinen mäkin olen. Oh. Joo, raskasta aikaa. Joo, on se. Alikin menee, toi 7 on silleen jännä luku. Alikin menee aina tuolla Stockmannin pyöräovissa 7 kertaa, ennen kuin se pääsee, pääsee ulos. Niin. Mä kävin eilen muuten Stockmannin. En muuten laskenut monta kertaa mennä. Kävitkö Stockmannin herkussa? En. No olen vähän. Leuosastolla, kun ajattelin sulle jotain ostaa jouluksi. Mä haluan minikaivuri. Katsotaan löytyy. Muumikaivuri, joo. Joo, siellä sitä on oltu. Miten sä vietitte aikaa silloin siellä vankilassa jouluna? No kyllähän se aika lailla siinä sellissä istuessa meni. Kyllähän siellä jotain jouluhartautta sitten yleensä oli. Kävikö piispa Jolkkonen siellä? Joo, kävi. Ja, oli, ja Pelsollakin sä olit sitten? Joo, siis Pelsolla mä ne kaikki. Joo. Kaikki joulu. Olinko mä Kuopiossa yhden joulun sitten? Mutta uskossa... Kun ollaan ja tullaan, niin sitten sen jälkeen enää lusita, eikö niin? No ei tietenkään, että ei se kuulu millään vaiheessa. Niin, siis sanotaan näin munkin taustalla, niin helposti, jos sattuu joku liikennevahinko, että siinä joku vaikka menettää henkensä tai loukkaantuu pahasti ja todetaan, että se on mun vika, niin varmaanhan mä siitä linnaa joudun. Mutta niin kuin periaate on se, että rikoksia ei enää tehdä. Niin, just näin. Ei se kuulu uskovalle eikä kellekään, mutta niin kuin, mä se niin kuin ärsyttää, kun tätä, säkin oot kuullut sitä linnauskosta, kun puhutaan. Joo, joo. Mutta kun ei semmoista ole olemassakaan kuin linnausko. No ei. On vain uskoa ja epäuskoa. Mitään linnauskoa ei ole. Joo, täällähän tämä on, että tähti. Tänne sanotaan näin, että kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, niin katso tietäjiä tuli itäisiltä maalta Jerusalemiin ja sanoivat, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas, sillä me näimme hänen tähteensä itäisillä mailla, olemme tulleet häntä kumartamaan. Eli taivaasta jopa tämmöiset luonnonvoimat liikkuu, eli tähdetkin liikkuu ja näytti sen paikan, minne se tuli. Eikö ole erikoista, niin kuin, että kukaan ihminen ja mikään maailmassa ei niin kuin, ole, että tähdet osoittaa jonkun syntymäpaikan. Eikö valtava asia? Se on. Pikkujuttuhan tuo nyt Jumalalle. Jumalalle nämä on pikkuasioita, mutta miten hienoja asioita. Olisi kiva nähdä niitä. En mä sano, että se meidän uskoo lisää, mutta olisi se niin kuin visuaalisesti valtava asia nähdä, kun tähdet liikkuu. Ja, mutta tälle Averikko ja sukupolvelle ei anneta kuin Joonan merkki, sanoi Jeesus. Niin. Joo, eihän me luemme näistä merkeistä, mutta me emme niitä näe sillä lailla. Että. Mutta on se ollut hieno asia. Ja. Kun moni sanoi, että ne uskoisi kyllä, jos niillä olisi joku tieto tai todiste, tai näkisi Jeesuksen tai jotain, niin en uskoisi silti. Niin. Mutta se rauha todistaa. Niin. Se on sinulla ja lähes kaikilla, jotka tässä ohjelmassakin on ollut, niin Jumalan rauha, samoin mun vaimolle, niin se todisti sen, että Jeesus elää. Eihän se niin kuin fyysisesti meihin takerru, vaan sen tulee, pyhä henki tulee meidän sydämeen. Mutta aika harva uskaltaa sitäkään kokeilla ja nöyrtyä. Tiedätkö, että sanoit, että kyllä mä uskon, että Jeesus tulisi ja juttelisi mun kanssa, tai koputtaisi olkapäähän, tai mitä niitä nyt on tämmöisiä fyysisiä. Mutta jos ne rukoilee ja sanoo, että tehdään sitten testi, jos saat rauhan, niin uskotko? Ja se rauha ei lähde pois. Se on aina. Mutta mä oon vähän veikkaan, että se vaatii sen ehdottoman antautumisen. Niin, ettei se olekaan mikään testi. Ei voi laittaa silleen, että no, uskotko, jos kato, kun Jumala ei toimi sillä lailla, mun mielestä. Joo. Niin kun, kyllähän sitten muslimimaailmassa esimerkiksi, niin siellä Jeesus ihan näyttäytyy niille. Ja munkin mä tunnen ihmisiä tuolla, kun yksi entinen maajoukkuepainija, niin oli yöllä herännyt 4 aamusta, niin iso enkeli oli seissyt tuossa ihan kirkas... Valkoinen enkeli, se tuossa sängyn jalkopäässä. Joo. Että niin kuin tämmöisiä. Niin kyllä niitä on. Tietysti jokaiselle omat ilmestykset Jumala antaa. Olen itsekin aikanaan kohdannut sen niin kuin siellä hiekkahrytikkuilla välillä. Kyllähän se on, niin kuin, se on järkyttävää toisaalta. Se ei ole mitään niin kuin
mikä niin kuin ihan semmoinen enkelikuvio, mitä ehkä pyhäkoulussa luullaan, Jeesuksen kohtaaminen on niin kuin raju juttu. Jos Paavalikin niin meni sokeeksi ja tajusi, että hetkinen, vaikka luuli olevansa suuri NS Jumalan asianajaja, niin kyllä sillä tiellä lähti sitten näkökin siinä hommassa. Sitten kun näki, niin näki Kristuksenkin oikeassa valossa. No mitäs sitten? Mitäs käytännön asiat? Työtä on järjestynyt ilmeisesti. Joo. Ajokortti on. Joo. Oliko ennen uskoutumaa? Ei. Monta oli oliko ratteja paljon? No oli, ja kyllä niitä kortittajoja jo jatkuvasti tuli. Että... Niitä jatkuva kortittaa jo. Niin. Ja niitä ajoja olevaa. Se on yhtä ajoa. Sitten onko puoliso löytynyt jo? No sitä ei ole vielä siunantunut. No panna nyt hakuun tästä näin. Ei muuta kuin rukoilkaa. Ja... No niin, rukoilkaa. Muistakaa, Miro palloviralli Jeesuksen. Mä voin todistaa nämä radion välityksellä. Ei ole hassumman näköinen kaveri. Että... Joo. Kiitos. Niin. Siitä on kiinni. Mutta se on muuten monelle kipeä paikka tämä puoliso niin. juttu. Mm. Mutta ei kannata hätäillä, sen voi sanoa, että niinku, kun moni niinku vähän väkisellä sitten vääntää. Että niin. Herra on tarkoittanut sulle oman puolison ja se tulee aikanaan sitten ja... Joo. Ja katsi hätäillä. Mutta rukoilla voi. Niin, kyllä. Ja rukoilla sitä, että anna mulle rauha siinä, ettei lähde rauha pois sitten siitä, kun odottaa sitä. Niin, just näin. Ja se on, muuten monella voi mennä uskoelämä vähän haaksirikko, kun tekee väärin valintoja. Että näitäkin tapahtuu uskovienkin keskellä, että monesti. Eikä se aikanaan sitten korjataan, kun rukoilee. Jumala irrottaa. Raamatussahan sanotaan, että se, minkä Jumala on yhdistänyt, älköön ihminen erottakaan. Entäs jos ei Jumala ole yhdistänyt? Niin, että on, niin, tämä on se juttu. Itse sählätty jotain. Niin, itse sählätty, niin siihen saa väkisin Jumala, että laita meidät yhteen ja koita nyt ymmärtää. Kun Herra sanoo, että ei, se on mun valinta, niin on toinen. Joo, ja kyllähän se menee asiassa kuin asiassa, että auttaa Jumala ja sitä Jumala aikataulua, että ei siihen auta niin kuin itse lähteä hätäilemään muuta, että... Mulla on niin monta kertaa mennyt, kun mä oon hätäillyt kaiken maailman rahaa asiassa sun muissa, niin sitten Herra on päässyt näpäyttämään, että katos poika, että näin. Joo. Tällainen huolenpito on se kuitenkin se tärkeä, että Herra on minun paimeni, niin ei minulta mitään puutu. Kyllä. Se on ollut tänään meillä niin kuin parissa lähetyksessä jo aikaisemminkin, että ollaan puhuttu tästä hyvästä paimenesta. Mites muuten? Mites sulla on nyt sitten jouluaika? Mitä sulla on ohjelmassa? No ei varmaan ihan läheisten kanssa olemista ja semmoista rauhassa oloa, että ei mitään. Onko korona vaikuttanut sun töihin mitään? No ei ole onneksi. Töitä on hyvin kyllä ollut siltikin. Kuitenkin harrastuksia elämässä paljon ja muuta, että ei ole tarvinnut silleen. Hissukseen vaan olla. Että. Kyllä. Ja äidin kanssa edelleen sitten hyvät välit. Rukoilette sitten yhdessä koska? No ollaan me joskus rukoiltukin. On se ollut hienoa. Asuuko sulla äiti samassa kaupungissa? Joo, kyllä. On lyhyet sitten välit mennä. Joo. Miten ne otti helluntaiseurakunnassa sut vastaan? No ihan hyvin siellä on vastaan. Rukousvastaus käveli sisään. Oliko se niin? Niin. Kyllä siellä on itketty ja rukoiltu. Niin, kyllähän ne jotkut siellä ties menneisyydestäkin. Ja niin. Varmasti ollut joillekin semmoinen, että puhuttanut. Niin, totta kai. Laittuisi heti todistamaan sun? No ei heti, mutta aika pian joo. Kyllä se on. Eikö ole ihan hyvä? Ei se usko siihen todistamiseen kaadu. No ei se kaadu. Kyllä meikäläinenkin aika haparoin askelin silloin siellä jäähallissa, jos muistetaan. No muistan. Oltiin vierekkäin, rukoiltiin siinä ja sitten lähit siitä ja Kure otti sut ja sitten lavalle. Muistan, kun rukoiltiin latikaa yhdessä. Sillä jännitti vähän. Joo, Kirsi oli vielä siinä. 12 vuotta on tullut 84 kopissa ja sitten jäähalliin puhumaan tuhansille ihmisille. 6000 ihmistä. Ja poliisi tuli uskoon vielä. Niin tuli se. Siellä. Mun ansiota on ollut, mutta sen tapahtuman ansiosta se. Niin, mahdollisuus muutokseen. Kalle, mikä sen nimi nyt oli kaattu? Se porilainen poliisi kuitenkin, se on ollut noissa. Joo, tuli usko. En nyt muista hänen nimeä. Kalle, mikä se oli? Ei se Mäenpää ole. Mäenpää, joo.
Joo, Kalle Mäenpää. Näin. Mahtava juttu. Se oli, kyllä, se oli saanut vielä tekstiviesti niin kaverilta, piti lähteä niin iltaan viettää, että oletko tulossa. Niin. Se oli katsonut sitä ja se oli päättänyt, että eikö hän mene tuonne eteen, kun siinä oli tullut tuo alttarikutsu. Se oli mennyt eteen ja tullut uskoon ja sitten se oli ilmoittanut kavereille, että eihän hän ota viinaa. Mm. No niin, jaa. Hieno homma. Mm. Näin Jumalalla on vähän huumorita jo, eikö se ole? Niin, ei ole aina niin vakavaa ja sellaista. Elinkautisvanki saarna ja poliisi tulee uskoon. Niin, ja yleensäkin voidaanko me ajatella, että onko Jumala niin kuin tylsä ja semmoinen, että tämä on hirveän vaikeaa. Ei, kyllä mä luulen, että on niin kuin se huumori, hän antaa hyvää huumoria ja semmoista iloa ja riemua. Niinpä. Joo. Mutta toki se... meille nyt on suurin ilo se, että ei tarvitse enää sekoilla ja vetää aineita ja lusia ja juosta pitkin kylää. Kyllä se luottamus tuolla pikkuhiljaa kasvaa sitten erikoissa sfääreissä, että mäkin ihmettelin, kun erään kaupungin poliisivankilan ylivartija pyytää mua lapselle kummiksi. Okay. Sitten hän oli tämä vartija vielä kysynyt poliisipäälliköltä esimieheltä, että vaikuttaako tämä hänen työhönsä jotenkin. Että jos hän tämmöisen liikkeen tekee, niin poliisipäällikkö oli sanonut, että se Johansson on muuttunut mies, että ei vaikuta mitään tietenkään. Että totta kai tutkitaan, kato tuolla alalla kaikki lähipiiri ja muuta. Niin oli aika hiljaiseksi veti sekin homma. Ja, et koska mä olin vielä silloin vankilassa tästä jo muutama vuosi aikaa. Joo. Miten niin vaikuttis Laurin tarina sun uskoon tuloon? Mietitsä sitä asiaa? Latehan tuli ennen sinua. Joo. Ja siis mähän olin siellä Kuopiossa jo silloin. Joo. Joo. Ja kyllähän mä oon Lauria seurannutkin tuolta, että uskon. Mä huomasin, että joku ei ole meidän perässä, kun me tultiin. Joo, se oli minä. Valkoinen Dacia. Kyllä. No. Joo, se paljastetaan nyt, jos joku ajaa teidän perässä. Täytyy vaihtaa auto nyt sitten. Miro valkoisella Dacialla. Niin, miten Laurin uskoon tulla vaikutti sun? Vaikuttiko se mitään herätystä? Ainakin sä mietit varmaan, että mikäkö hän tuossa on. Joo, ja kyllähän sä varmasti monelle muullekin oot justiin ollut semmoinen rohkaisu niin kuin siihen uskon tielle. Että. Muistaaksä tämän kaverin, tämän Niklaksen Kuopiosta? Se kävi mun aikana ainakin 100 kertaa sinne tutkarina ja vapautui jostain pikkujutusta, paikallisia kuopiolaisia. En. Se kuitenkin, se aina kato piirissä rokoili, että ota nyt Jeesus hänet tosissaan, kun hän ottaa. Ja aina kun se vapautui, niin Raamattu edes nurkkaan, ja sitten oli vähän päästä takaisin vangittuna. Niin. Se kato rupesi mulle siinä ulkoilussa kerran, että käveltiin kahdestaan, ja puhuin sille Jeesus-asiasta tietenkin, ja katsomaan tälle, että kun, Lati, kun sä et tiedä, että miten vaikea on päästä niin kuvioista eroon, niin mä sanoin, että Niklas, hei, nyt seis. No, mä sanoin, katso tänne, että kelle sä oikein puhut? Ai niin, joo. siellä murtautuu kauppa ja piiloutuu poliisikoira jonnekin maton alle ja jää kiinni. Sitten se ihmettelee, kun se ei kuljekaan. Ihan niin kuin kivaa jätkää näin selvinpäin se muuta. Mutta niin onneton narkomaanikat oli, että ei saanut tehtyä sitä asiaa. Mm. Uskonto on pilannut monta hyvää kamamiestä. Joo. Miten sä rukoilit sä paljon? Miten sun arki sujuu tuo hengellinen harjoitus? No, ootko aamu vai iltarukoilija vai molempia? Kyllä mä se heti aamulla ensiksi rukoilen. Näytäisi polvia, onko ruvella. On aika kuluneet. Kyllä no, noin on vaan housut. No, mut kuluneemmat meistä. Sulle ollenkaan no, jälki. Mä rukoilenkin, bokserit jalat. Okei, niin että aamu alkaa rukouksella. Joo, se aamun pyri aloittaa sille. Rukouksella ja sanalla. Siitä se lähtee. Siitä päivä sitten lähtee käyntiin. Lauloitko ekana adventtina hoosiannaa? Ei, kyllä mä jätän nuo laulamiset jollekin toiselle. Nyt Miro ei ole laulumiehen. Ei. Mutta rukous on tärkeä, seurustelua Jumalan kanssa. Joo. Oletko saanut mitään vastauksia semmoisia oikein konkreettisia? Kuulijat, kuunnelkaa tarkkaan. No, vastauksiahan on paljon tullut. Niin, että se on epäluonnollista, että ei se Jumala vastaisi. Voisi kääntää niin päin. Kyllä, just näin. No, ajatelkaa, jos Jumala yhtäkkiä vastaisi. Mutta hei, nyt täytyy korostaa... Se on ihme. Nyt puhutaankin ihme. Mutta nyt täytyy korostaa yhtä asiaa. Joo. Kun rukoillaan, me puhutaan Jumalalle siinä. Joo.
Mutta Jumala kun puhuu meille, niin hän ensisijaisesti puhuu sanansa kautta, Raamatun kautta. Eli ei pidä nyt vetää sellaista johtopäätöstä, että Jumala alkaa suoraan mennä puhumaan jonkun ämyrin kautta. Niin. Ensisijaisesti sanansa kautta. Ja sen takia meillä täälläkin. Ja Pyhä Henki on se avain sen ymmärtämisen, eli oikein ei-uskovan on vaikea, tavallaan mahdoton käsittää Raamattua. Ali, minuutti aikaa, tee jotain. Joo, tämän ohjelman tarkoitushan on tietysti se, että ihminen syntyy uudesti ylhäältä ja tulisi uskoa, niin kuin Miro. Iloitsemme täällä studiossa siitä, että sä oot saanut kohdata Kristuksen siellä Kuopion vankilassa. Joo. Ja tota, sitä toivotaan tänään kaikissa Suomen vankiloissa tässä jouluaikana. Ja kaikki Jyväskylän Lasset ja Nasset ja Lokaret, ne niin, ottakaa Mirosta back, mallia. Back, pois on back. Niin. Ottakaa Mirosta mallia, pysytään saavutetuissa linjoissa. Joo. Eli kun tullaan uskoon, niin ei luovuteta. Amen. Mutta rukoillaan tässä. Sinä kuulija, joka tänään kuunnellut Miron todistusta ja latea mun näitä sanoja tässä, niin pyydetään, että sä voisit ottaa sen vastaan. Rukoile perässä. Jeesus, minä tahdon luovuttaa elämäni sinulle. Anna anteeksi minun syntini ja puhdista pyhällä verelläsi ja synnytä minut tänään uudesti ylhäältä. Ja anna minulle sinun rauhasi, joka jää sydämeeni ja koko elämääni olemaan tästä hetkestä lähtien. Amen. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä ja Jeesuksen veressä julistaa sinun, hyvä kuulija, sinun syntisi anteeksi. Saat kokea Jumalan rauhan, ilon ja rakkauden ja hyvän joulun ajankin vielä. Onko Mirolla latella vielä jotain loppuun? Mustanaamio meni nakkikioskille. Myyjä kysyi, laitetaanko kaikki mausteet. Mustanaamio sanoi, ei. Okei. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.